Pikajuna Meksikon halki kiitää yö jo on, valokeilat lakaisevat rataa kiiltävää. Aukko kuuluu kojotin, häipyy meluun veturin, Sierramadren takaa kulkujuusta möllöttää. Etisiluokan vaunussa Unidel on suunnitelma, matkustajat, miehet, naiset kaikki torkkuvat. Silloin vauhti hiljenee ja melkein pysähtyy, missä lienee pysähdyksen syy. Jarrut pyöriin kirskahtaa, vaunun ovi aukeaa, sisään syksy kaksi miestä mustan puhuvaa. Pikku Pete, iso patta, gangstereita molemmat, kumpainenkin suurta reikä-rautaa heiluttaa. Kädes ylös, gentleman! Huutaa keskyn terävän, iso pat, ja pari kertaa kattoon laukaisee. Viisalta kun jokainen nyt komppa laukaisee, kuulla sille, joka kilppuilee. Vastustaa ei kukaan voi, Pikku Pete vartioi, iso patkon evakuoi sormin tottunein. Sormukset ja kukkarot, medaljongit, lompakot, matkalaukut, Rosvo myöskin tutkii yksin tein. Mitään uhreille ei jää, saalistoiveet ylittää, Pikku Pete hohottelee kohti kurkkuaan. Miehet lyödään tainoksi, mut naiset viedään pois, lempimättä heten alla vois. Jymisevä nauru soi, isopat nyt aprikoi, kumppaninsa sanoja ja kohta murahtaa. Okei, niinpä tehdäänkin, saamme kelpo harvin, viedään likaisen viilaluolaan tiedämättä. Silloin vaunun loukosta, herrasmiesten joukosta, Hidalgo nyt esiin astuu, sanoo: Seniores, meille tehkää mitä vain, mut naiset säästäkää, muuten teistä kehno muisto jää. Seuraa hetken hiljaisuus, ehdotus on outous, nyt naisten parvessakin syntyy kohinaa. Vanha Pinkamoan kanssa 50-vuotias vaatii puheenvuoroa ja heti sen myös saa. Silmät vihaa veimuten, takajalkaa hyppien, Hidalgolle kiukkuaan hän ryhtyy purkamaan. Mitäs herra suutaan soittelee ja hääräilee? Tehdään niin kuin rosvot määräilee. Ja tehdään niin kuin rosvot määräilee. Vanha piika hypähtää, patin kaulaan siihen jää, vaikka iso rosvo koittaa häätää häntä pois. Nainen lemmen kipeä, muiskussaan on ripeä, eikä patin vastustelu estää niitä vois. Hohottelee Peten suu, kaveri kun hermostuu, vanhan piian kuiskiessa. Darling, I love you. Ryöstä nuurit tuijottavat silmät selällään, kuinka kaikki oikein päättyykään. Kauhuissaan on isopat, ikäneidon suudelmat, tulisia ovat niissä hehkuulemmen lies. Kiljuu rosvo, Kuulkaas mis, minä olen naivisis, ja on 4 lastakin, en ole vapaa mies. Kaverini kihlatkaa, siitä kelpomiehen saa. puhe tänä Pikku Peten posket kalventaa. Junavaunun ovesta hän säntää pakoon jees, mut ei pääse metriäkään ees. Pete kulta, Pete. Ikäneito hyljännyt, äskeisen on yljännyt, pikkuruista Peteä hän halaa suutelee. Vapauden takaisin, isopat sai tietenkin, vuorostansa apua jo Pete huutelee. Vannoo, että myöskin hän naimiskaupan pätevän, solmi ja on lapsiakin vissiin 7. Ehkäpä on 8kin laskutaidollaan, kun ei pysty Pete loistamaan. Itkuu vääntyy neidon suu, nyt hän vasta kimmastuu, Peten leukaan teräyttää suoran oikean. Tuntemailla otsa hies, siinä uinuu pikkumies, isopat nyt huomaa vaaran häntä uhkaavan. Ehdi ei hän aseeseen tarttua, kun uudelleen vanhan piian nyrkki puhuu vaikka 1000. Tuomari nyt laskea kai lukujansa sais, ennen kuin pat siitä virkoais. No mitäs te sitten narraatte?
Pikajuna Meksikon matkaa jatkamassa on, rosvot lojuu köytettyinä alla penkkien. Tehty on taas jako uus takaisin, kun omaisuus saatiin alkuasukkaitten sekä jenkkien. Vaara ohi rauhamaas, iloinen on vaunu taas, yksi vain on synkkänä, no kuka arvatkaas. Vanha piika yhdy, ei nyt riemuun joukon muun. Onni taas on mennyt ohi suun, ja onni taas on mennyt ohi suun.